kevään kovin bailuhitti. Kisastudiot kuntoon. Voita Karjala kutospakista korkealuokkaista TV-viitettä. Karjala. Reilusti luonnetta. Tällä viikolla Batistinin kokoelmasta puuvillapaidat 24,95 €. Kaikissa Dressmann myymälöissä. Pistä jalalla koreasti, hanki kotimainen pyökkiparketti, jonka pinta on höyrytetty kauniin punertavaksi ja lakattu kuudesti. Nyt 28 € neliö. Nyt kisastudiot kuntoon. Sparista. Jasmar, the presenter of Stomp, is now bringing another amazing production to Helsinki. Shaolin Monk's Wheel of Life is a grand combination of music, lighting design, choreography, and enormous performance skills when the monks bring this mystic show to life. Time magazine wrote, the best piece of theater on the stage this year. Don't miss this explosion of energy in Kultaratalo from the 2nd to the 7th of May, 2002. Buy tickets at Little Palvaloo now.